että meillä on, on nyt otteessa on tämä kaupunki, Kymenlaakso, ennen kaikkea ihmiset, jotka täällä asuvat. Me tiedämme, että se ei ole helppoa tavoittaa heitä, ja me emme voi ajatella, että me tavoitamme kerralla isoimman massan, vaan jokainen ihminen pelastuu yksitellen. Ei ole tällaista massapelastusta, vaan jokainen taistelee itse oman uskoon tulonsa. Toisille se on helpompaa, toisille se on vaikeampaa, toisilla kestää taistelu kauemman ja jotkut jättävät sen ja hylkäävät sen herätyksen tilan ja unohtavat ja ajattelevat, että se on jotakin muuta. Tässä kaupungissa... Aamen. Kiitos Herralle. Joo. Ja mä voisin pyytää Stefania kertomaan meille kaikille, mitä kaupungissa pitää tehdä, mikä on meidän tehtävä. Otetaan huomioon, että mitä kaikkia tähän liittyy, että ennen kuin kaupungissa tapahtuu sellaista uudistusta, että ihmiset kääntyvät Jumalan puoleen. Mikä on se valta? Ja sen takia mä pyydän Stefani kertoa vähän meille valloista ja voimista, jotka sitovat kansakuntia, tätäkin kaupunkia. Mikä on meidän tehtävä? Millä tavalla meidän pitää toimia, että me nämä ihmiset reppanat pääsivät vapaaksi, niin kuin siellä sanoi, mä aloitin näin, että ei kukaan voi ryöstää väkevän kädestä, ellei siinä ole väkevää. Tästä aloitetaan. Stefani voi kertoa vähän, se on tutkinut myös näitä asioita. Kiitos rakas taivaan isä, että sinä vahvistat minun sisäisessä ihmisessä, pyhässä hengessä, että mä saan koroita Jeesus Kristus nasaretilainen. Ensimmäinen asia, mitä sana sanoo, on siitä, että Jumala on antanut seurakunnalle kuningaskunnan avaimet ja valta sitoa ja päästä on maan päällä ja se vaikuttaa taivaisiin. Ja sana sanoo, että taistelu ei ole liha ja verta vastaan, vaan herrauksia vastaan, valtoja vastaan, pimeuden hallitsija tästä maailman ajasta. Ja meillä on auktoriteetti, koska seurakunnan pää on Jeesus Kristus nasaretilainen, joka on herrojen herra ja kuninkaiden kuningas. Ja hän istuu Jumalan majesteetin oikealla puolella ja hän on tämän seurakunnan pää. Amen. Nimi kaikkien nimi yläpuolella ja seurakunta on hänen täyteytensä. Ja se väkevyys tulee hänestä. Meillä on hänen nimeä ja Jumala sanoi, että hän etsi aina ihmisiä, jotka astuvat esirukoilijana siellä muurin aukossa ja pyhässä hengessä rukoilevat Jumalan tahto maan päälle. Eikä kukaan sitä voi vastustaa. Ykkönen on sana. Kun me vaelamme Jumalan kanssa ja olemme yhtä mieltä hänen kanssa ja hänen sanansa, hän valvoo sitä ja hän täytä sen riippumatta sitä, mitä poliitikot sanovat, mitä fyysikan lakeja sanoo, hän on suurempi kuin näitä. Siksi meidän täytyy sitoa ja päästä, pyhä henki opasta, kuljeta, vahvista. Me sitoamme väkevä, me sitoamme herraudet. Ja me sitoamme vallat, ja me sitoamme pimeudet hallitsijat tästä maailmasta. Hän sanoi kaikki, whatsoever, tarkoittaa mitä tahansa ikuisuudesta. Te sitoatte ja te päästätte, on oleva sitotuna ja päästettuna taivaissa. Me voimme sitoa Jumalan kauhut, ne on monikko. Ennen ajattelin, se on vain kauhu, mutta se on kauhut. Jumalan kosto, sokaisu, sekavuus herrauksissa ja valtoissa. Ja Jumala valvo sanansa ja täytää sitä. Sana sano, vastustakaa saatana, äläkä antaisi saatanalle, niin hän pakenee.
sana pakene tarkoittaa juoksee kauhuista, niin jokainen seurakuntalainen, sillä on samanlainen väkevyys ja samanlainen auktoriteetti ja hän täytyy harjoitella sitä. Muuten henkimaailmassa olemme pukeutuneena valkoisiin ja meidän sydämestä tulee semmoinen kirkas valo. Nämä noidat ja nämä, jotka tekevät astraalin matkailun, ne näkivät sen ja ne tietävät, ketkä ovat Kristuksessa. Ensiksi niillä ei ole enää kuoleman pelkko. Kuolema on meille voitto. Ja se on sitä, mitä sanotaan, me kielämme itsemme ja se ei ole helppo. Saatana pomita ajatuksilla, mustasukaisuutta. Sitten se on kaikenlaista, joka yrittää viedä meidän huomioon näistä auktoriteetista ja keskittyä taas maailman niin, että maailman henki ottaa meitä haltuun. Niin me voimme rukoilla politiikkojen puolesta, me voimme rukoilla hallitsijoiden puolesta ja pyydä Jumala kosketa niiden sydämen. Me voimme sitoa myös Jumalan pelko niin, että Jumalan armo, kirkkaus ja totuus vaikuta niihin. Meillä on valta ja voima Jeesuksen Kristuksen nimessä. Semmoista pitäisi opeta jokaiselle seurakuntalaisille, tietääkseen sitä, että kun hän kävelee, saatana ei näke enää meitä, ei ole enää minä, joka elä, vaan Kristus elää minussa. Ja ne pelkäävät suuresti. Ainoa on se synti, joka avaa sen takaisin, niin kuin sillä auktoriteetti vaikuttaa meihin. Ja kyllä tulee koetelu. Kyllä saatana on niin taitava järjestää loukuja. Ja se on hyvin monimutkaisia loukuja. Niin hän yrittää tuoda meihin mitä? Epäröintiä. Että me pitää enää sitä uskon sana, mitä Jumala on laitanut meidän sydämimme. Mutta jos menetäisimme kaikki, kuolema on meille voitto. Silloin kun me emme välitä enää omaisuudesta, silloin kun me rakastamme lähimmäinen niin kuin oma itse, silloin kun me näemme itsemme niin kuin olemme ja nuhtelemme itse ja teemme parannus. Ja silloin kun kaikesta mitä me teemme pyhässä hengessä annamme Jeesukselle, Kristukselle kunnia ja silloin kun meillä on Jumalan pelko, ja koko sota asuu, ja valokilpi, ja meillä on koston sota asuu. Mä löysin sieltä vanhasta testamentista. Sitä Jumalan kosto pukeuta meitä. Ja sitten meillä on se hengemieka. Ei saatanalla yhtään mitään mahdollisuutta vaikuttaa niissä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Siksi sana sanoi, että me olemme enemmän kuin valloitaja. Mutta tämä mieli, joka ei ole uudistunut, sanoi, ei ole mahdollista. Mutta Jumala sanoi, kaikki on mahdollista heille, joka uskoo. Onko täällä uskovaisia? Halleluja. Kiitos Herra. Hän kosketi minun sydämen. Hän on uudesti synnyttänyt minun. Hän poisti häpeä tuomio. Ja hän poisti kaikki nämä valheet, jotka saatana on tuonut. Kaikki hänen sairauta, kaikki hänen niin kuin turhuuta. Se on voitettu vihollinen. Sitoa sen. Voi sitoa siihen Jumalan kauhut, että hän tietää sitä, että hän on voitettu vihollinen. Ja muistakaa, hän on prinssi. Te olette kuninkaita. Ovatko kuninkaat isommat kuin prinssit? Amen. Tämän kunniaksi keräämme runsaan kolehdin, että kaupunki voitetaan. Vai onko samaa mieltä? Joo. Meillä riittää työtä tässä kaupungissa. Tämä kaupunki on mielenkiintoinen. Ja tästä kaupungista pitäisi keskustella enämpikin, että minkälaisen työmaan me olemme täällä saaneet. Ottakaa huomioon, että sukupolvet vaihtuvat. Me emme voi verrata tätä aikaa siihen aikaan, kun oli vaikka 50 vuotta sitten, 40, 30 vuotta sitten. On kasvanut uudet, nuoret sukupolvet, jotka ajattelevat eri lailla kuin me, jotka olimme silloin nuoria. Näillä nykyajan nuorilla on erilainen ajatusmaailma. Sen takia meidän pitää päivittää evankeliumi, miten me lähestymme, miten me tehdään sitä, miten me voitetaan tämä kansa. Me käytämme niitä aseita, mitkä ovat heitä varten tarkoitettuna.
Ja tuosta sota koston asusta, se tarkoittaa sitä, että Jeesus Kristus meissä on se, hän on kostanut saatanalle. Ja tämä kostaja on Jeesus Kristus. Hän on kostanut jo saatanalle, tälle roistolle, joka on jyllännyt täällä kaikki ajat. Hän vei tämän asian ristille ja hoiti tämän 100-prosenttisesti. Astui jalalla sen päälle. Näin hän tapahtui. Kiitos Jumalalle. Se oli Jesajan kirja se kolme. Sitä. Se on ihan kauhia lukea se Aamoksen kirja. Oletko lukenut sitä? Kyllähän on kauhia kirja. Joo. Siellä ei, Herra ei lupaa hyvää, mutta mä en ota sitä nyt täällä Aamos tuo Herralta sanoman. Täällä on Damaskoselle tuomion sanat, filistealaisille, Tyyrolle, Eedomille, Ammonilaisille, Moabille, Juudalle, Israelille, niin Samarian kaupungille, Israelin paatumuksesta ynnä muusta, ynnä muusta, itkuvirsu Israelillekin on joskus tehty. Eli se, minkä minä halusin pysähtyä tässä, mikä mua puhutteli siinä, oli se, että Herra antoi tuomion, kun siellä tuli 3 tai 4 vakavan rikoksen takia tuli se tuomio aina itse kulle. Ja yhdelle tuli sellainen tuomio, koska hän oli hävittänyt vasikat. Pääasiassa vasikat. Ja tuhonnut siemenperunat. Ja mua kiinnosti sen takia se aihe, koska se on niin vakava kysymys. Kun mä alkaisin miettimään tätä, että viekö, kun se sanotaan tällainenkin sanonta, se on vieköhön vaikka siemenperunat. Elikkä jos maanviljelijältä tai perunaviljelijältä viedään siemenperunat, niin katastrofi on valmis saman tien. Elikkä viisaan maanviljelijän, perunanviljelijän, minkä tahansa viljelijän tehtävänä on erottaa siitä aina se siemen. Ja se pitää olla parasta, että se säilyy hyvänä, arvokkaana ja puhtaana. Ja senkin jälkeen vielä voi viedä taudit ja kaikki voi viedä. Ja aina pitää löytää se uusi. Kyllä mua puhutteli tämä. Ja sitten vielä sanot, että yksikin, mikä porukka se oli, joka tappoi vasikat. Ja Jumala suuttu tästä, että ei vasikoita saa mennä tappamaan sen takia, koska vasikoista kasvaa lehmät. Eli vasikatkin kuvaa sitä siementä, eli kymmenystä, mikä kuuluu Herralle. Halleluja. Eli meidän pitää aina lähteä siitä, että Jumala erottaa aina alkuperäisen ja puhtaan itseänsä varten. Ja minä ymmärsin tämän heti sen saman tien, että ellei meillä ole puhdas evankeliumi, ellei meillä ole tuore evankeliumi, erotettu kaikesta muista puheista, sanoista ja höpinöistä, lauluista, mistä tahansa. Sieltä pitää ottaa tämä paras ja puhtain ja erottaa, millä sitten jatketaan sitä työtä eteenpäin. Onko sinun kotonasi siemenperunoja, onko sulla siemenviljaa kotonasi? Sitä parasta. Täällä on niitä, jotka ovat kylväneet peltonsa. Pasille tämä on tuttua kauraa, jos suoraan sanotaan tuttua kauraa. Joo. Mä olen itse liikkunut maailmalla Suomessa tosi paljon. Ja olen käynyt tuhansissa maataloissa. Ja minä tiedän niiden tuskan, minä tiedän niiden ajatusmaailman, kun ne alkaa kylvämään. Koska se paras siemen kylväkin, mikä voi, se voi tuhoutua kesän aikana, riippuu minkälaiset säät tulevat. Kaikki voi homehtua hetkessä. Voi vähän ennen leikkuuta kaikki myrsky viedä kerralla kaatuu pois, ei pysty leikkaamaan edes. Pelto voi täyttyä vedestä, sinne mätänee. Vakavia asioita. Minä sanon, että evankeliumi on aivan samanlaista. Paraskin evankeliumi, mikä julistetaan, niin sitä pitää vaalia. Siellä sanotaan, että meidän pitää sitä vaalia koko ajan. Sitä pitää rukouksella sanotaan, että kylvä ja kylvää.
Ja Jumala antaa sateen, eikö vaan, oikeanlaisen sateen. Meidän pitää rukoilla sen kylvetyn sanan puolesta. Ja meidän pitää, koska leikkuaika tulee. Aina tulee leikkuu. Leikkuuta ei ole ilman kylvämistä. Mitä leikkuumiehet tekee, ellei kukaan kylvä? Mitä niillä tekee? Leikkuumiehet saa lähteä työttömyyskortistoon ja olla siellä loppuelämän ja miettiä, mitä mä täällä teen. Mulla ei mitään tekemistä. Hengellinen työttömyyskortti tarkoittaa sitä. Jumalan kansassa ei voi tunnistaa ja tuntea olevansa työtön. Tässä hommassa ei ole työttömyyttä. Töitä on niin paljon, kun jaksaa vaan vääntää. Paljonko annat itsestäsi Herralle? Paljonko luovutat? Paljonko annat aikaasi? Kiitos Jumalalle tästä. Ja se on vakava kysymys. Tämä häpeä. Ellei me pidä huolta siitä, että se, mikä on originaali. Ja sen takia minä otan sen sanan kohdan tuolta, en nyt löydä äkkiä sitä, että meidän pitää palata ensirakkauteen, se on ilmestyskirjassa. Meidän pitää palata ensirakkauteen. Meidän on palattava ensirakkauteen. Tämä ensirakkaus on nimenomaan sitä erotettu siemenvilja. Koska siinä ensirakkauden vaikutuksessa meillä on valtava ilo ja rakkaus Jumalaa. Olemme kokeneet pelastuksen armon, olemme ymmärtäneet uudesti syntymisen, olemme kohdanneet elävän Jumalan hengellisesti kasvoista kasvoihin. Toinen neljäs. Joo. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Eli Jumala valvoo koko aika tarkasti meitä. Jumala valvoo sanansa, kun niin kuin Stefani toi, hän valvoo tätä kaikkea. Se valvova Herran läsnäolo on tässä huoneessa nytkin. Hän valvoo meitä, tiedätkö, koko aika. Hän ei ole sellainen paha isovelivalvoja, vaan hän on hyvä veli isovelivalvoja. Eli otat hänet hyvänä veljenä, niin kuin hän sanoo, minä olen teidän veli, isoveljenne, halleluja. Hän valvoo sanansa, hän pitää huolta, että sana pysyy. Ja sen takia hänellä on jatkuva halu antaa virrat meihin niin, että me olemme elävät todellisuudet, että meissä erottuu Jumalan pyhyys. Halleluja. Ensi rakkaus pitää tulla meissä esiin. Minä en tarkoita sitä, että pitää aloittaa hokemaan, minä rakastan. Ja sitä ei tarvista hokemaan, ei käyttää, vaan rakkaus tulee meissä esille, Kristuksen rakkaus tulee esille, se tulee sanoina ja tekoina ja meidän todellisena elämisenä. Ja siinä näkyy se ensirakkaus. Uskon elämässäkin tuloa niitä tavallisia samanlaisia päiviä, kun sanotaan, että kaikki on aina vaan tätä samaa. On samanlaisia kokouksia, on samanlaisia lauluja, samat naamat ja samat ja samat ja samat ja samat. Kyllä mä oon tätä kuullut. Tämä on sitä samaa. Tiedätkö mitä? Jeesus sanoi, minä olen sama. Minä olen sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Mutta tässä samanlaisuudessa maailmaan verrattuna on se ero, että tähän on kytketty pyhä henki, joka on elävä todellisuus. Kun Jumalan kansa tulee kokoon, siellä alkaa semmoinen kuohunta. Siellä alkaa elämisen kuohunta, se kuohuaa se elämän lähde. Kun Jumalan kansa lähtee rukoilemaan, kiittämään ja ylistämään, lähtee semmoinen kuohunta ja Herran korvat tarkkaavat kansaansa. Hän iloitsee ja riemuitsee, että minun kansani ylistää ja kiittää ja on onnellinen. Hän sanoo, syystäkin olette onnellisia. On syytä ollakin onnellinen, olette varmasti onnelliset. Minähän teidät pelastin. Minähän teille kerroin, sanoi Herra, minähän teille sanoin, mikä on totuus. Minähän teille sanoin, että kuka on, mikä on oikea ja mikä on väärin. Kiitos Herralle, meidän opettajamme sen sanoi meille.
Ei ole sen kauniimpaa, ei ole sen mahtavampaa kuin kuulua tähän perheeseen. Tästä perheestä ei kenkään halua pois lähteä. Tämä perhe kasvaa ja kasvaa. Tämä perhe on hyvin erikoinen perhe. Täällä on hyvin pikkulapsosia, isoja lapsia, puolivälin lapsia. On kasvavia teinejä, aivan niin kuin maailmassa. Ja sitten pitää ottaa huomioon, että mä katsoin yhtä tapausta kännykän kautta, oli Facebookissa joku laittanut semmoisen päivityksen, missä hirvi odotti juuri syntynyttä vasaa, että se pääsee viemään tämän vasan vaarallisen tien ylitte. En tiedä, kuka on nähnyt sen. Autoilija pirätti tuolta päin ja täältä päin. Ja joku kuvasi sen. Ja se vasikka ei pidä millään pele pysyä pystyssä, se oli just syntynyt. Ja hirven tarkoitus oli viedä se turvaan. Ja kun se yritti tulla sieltä ojasta päin sinne tielle, niin se jalat ei mennyt millään pitää. Hirvi meni jo tien toiselle puolelle. Sitten se katto taakse näin, siellä se vieläkin yrittää. Hirvi meni jälleen sinne lähelle. Sitä ja sanoi, tässä mä oon, tuu vaan. Taas se hirvi meni toiselle puolelle, taas se tuli pari metriä eteenpäin ja odotti. Mutta hirvi tiesi, että se ei tuu omin päin sinne vaarallisen tien ylitse, missä on jatkuva meno päällä. Oli hienoa nähdä, että ihmiset pirätti odottamaan, että tämä kaikki tapahtui ensiksi. Monta kertaa se hirvi meni, että se tuli se vasa aina muutaman metrin ja sitten taas meni sen luokse ja kääntyi ja lähti edellä. Lopulta se sitten pääsi se huonolla jaloilla tien toiselle puolelle. Mulle tämä kertoo sitä, että meidän vanhempien pitää olla näiden huonojalkaisten apuna, hengellisesti huonojalkaisten apuna. Opettaa heitä pääsemään vaarallisten teiden ylitse. Mitkä ovat vaaralliset tiet? Juuri syntynyt vasikka, juuri syntynyt Jumalan ihmislapsi, uudesti syntynyt Kristuksessa. Meidän täytyy heitä auttaa pääsemään ylitse sellaiseen turvaan, juuri missä ne voimat liikkuvat. Sehän kuvaa niitä voimia, se iso valtatie ja meidän tehtävänä on, ja se hirvikin, vaikka se ei ole ihminen, niin sekin ymmärsi, että ei tämä kerralla onnistu. Ja tätä pitää pikkuhiljaa opettaa. Ja jos me ihmiset olemme tyhmempiä, että me vaan mennään, että kyllä se sieltä sitten tulo aikaan myöden. Jos ei tule, niin olkoon tulematta. Tämä on raakaa touhua. Meidän uskovien uudesti syntyneiden tehtävänä on auttaa muita pääsemään sen vaarallisen asian ylitse, missä on demonimaailmat, missä vaara uhkaa, missä saatanan sotajoukot ovat valmiina, missä kuolema voi tulla lähelle, missä kaikenlaiset vaarat ovat läsnä, kun tämä vasa ei vielä, kun se ihmislapsi ei vielä osaa taistella itse, kun se ei osaa vielä varoa näitä asioita, mitä on tulossa. Meidän tehtävänä on opettaa. Sen takia mä pyysin Stefania, että hän tuo tämän turvalliseen otteen, mikä meillä on, että me olemme Herralta saanut sen, että meillä on valtuudet ottaa ja viedä ihmiset turvaan. Me ryöstämme heidät, me vapautamme heidät. Kiitos Jumalalle, että hän on meille tällaisen tehtävän, arvokkaan tehtävän antanut. Ei tätä kaikille vaan niin annetakaan. Kiitos Jumalalle. Tämä tehtävä on sellainen, että se on taivaallinen, se ei ole maailmallinen. Maailmassa on omat tapansa ja toimintatyylinsä. Kiitos Herralle, että se ei ylety tänne meidän tasolle. Meidän pitää ajatella hengellisesti kaikkia. Tähän menen vielä tähän siemenperunoihin ja siemenviljaan. Se kuvaa meidän koko elämän kaarta, koko elämää. Kyllä Raamattu meille paljon puhuu tästä, että meidän pitää kylvää.
että saamme myöhemmin niittää. Tämä on kansallinen kysymys myös. Minä pyydänkin sinua, että rukoilet tämän Suomen tulevan hallituksen puolesta lujasti ja kovasti ja sitoudut ja ajat perkeleen vallat ja voimat pois. Ja jos se ei toteuta yhtään Jumalan tahtoa, niin hajotkoot sitten ja tulkoot uudet vaalit vaikka. Nimittäin tämä hallitus seuraavan 4 vuoden aikana syö niitä siemenperunoita nyt. Sieltä lähtee nämä siemenviljat ja siemenperunat. Se ei välitä siitä. Se ei välitä yhtään. Sillä ei ole näkyä. Sillä ei ole näkökantaa eikä tietoa, koska ne elävät jumalatonta elämää, missä Kristus ei ole saanut minkäänlaista valoa vielä heidän elämäänsä. Heidän mielestä kaiken saa vetää pois, mitä on jo saatu aikaiseksi kerättyä. Mitä väliä, ei tarvitse uutta panna tilalle. Se on niin vakava kysymys. Maan viljelijän niille pitää mennä opettamaan tämä läksy. Tätä juuri on nyt tekemässä. Parhaillaan. Ja se on vasta alkua, mitä 4 vuoden aikana kerkeä vielä tekemäänkään. Kun pitäisi miettiä sitä, että mistä me saamme lisää, että meillä on enempi kylvää. Mistä me saamme lisää, että voimme jakaa. Sillä lisääntyvällä teorialla voidaan lisää jakaa. Aivan niin kuin Jeesus meille opettaa täällä. Kun sinä annat, sinä saat, mutta kun sinä annat Herralle lisää, niin sinä saat Herralta lisää. Kun sinä pidät sen mielessä, mikä on sinun tärkein asiasi, niin Herra valvoo sitä ja sanoo, että ei sulta mitään tule, kyllä minä huolehdin sun tarpeistasi. Kiitos Jumalalle. Jokainen meistä täällä osaa sen todistaa ja pystyy todistamaan, tämä pitää paikkansa. Silloin kun mä tulin uskoon, mä muistan, asuin pienessä mökissä, jonka sanoin kerran, ennen kuin olin uskossa, että voiko saisi pienen punaisen mökin. Ja saisi siivota omia portaita lakasta. Ja kuinka ollakaan, mulle tuli nimenomaan, mulla oli unohtanut koko asian, mulla oli pieni punainen mökki ja ne portaat, mitä mä joutuin jatkuvasti lakasemaan, kun siinä oli katosta päällä. Mä vaan harmittelin. Siinä oli justiin elementti, mitä mä olin toivonutkin. Niin mitä mä olin sanomaska, meni ohi. Mikäs mä jäin? Punainen mökki. Portaille jäi, mä siinä mä seisoskelin. Joo. Joo, se on oikeassa, tämä oli se 4 vuotta aikaa, niin nyt alkaa tämä tuhlauspolitiikka. Ja meidän tehtävänä on rukoilla, että se pysähtyy. Niin mitä? Sano. Joo. Joo, kyllä. Joo. Rukoillaan, että heidän päätökset kaatuu, väärät päätökset. Ja sieltä on tulos sitten se, mikä translaki se sitten on vielä. Se on heidän kynnyskysymys myös. Meillä, kuka muu sitä pystyy pysäyttämään, eli Jumalan kansa sitä tee. Ihmiset on jo äänestäneet. Ne ei enää voi vaikuttaa äänestämisen kautta. Se on jo äänestetty, mikä on äänestetty. Mutta mikä on seuraava mahdollisuus? Me, jotka olemme niitä äänestäjiä, meidän tehtävän on rukoilla. Huudetaan Herran puoleen ja pysäytetään tämä perkeleen valta. Rukoillaan, että Jumala astuu väkevästi. Minä olen kokenut, että Jumala antaa meille mahdollisuuden tässä kaupungissa toteuttaa evankeliumia. Mä oon kokenut sen ihan selvästi, koska mä tunnen sisäisesti, kun mä olen ladattu pyhän henkeen. Mä tiedän, minkä takia mä asun tässä kaupungissa. En minä tänne olisi huviksensa tullut, ellei Jumala olisi mua lähettänyt.
Ilpokaa, jos ei Jumala olisi häntä tänne lähettänyt. Stefani tuli Romaniasta asti Kotkaan. Mistä kukin on tullut sitten? Arto on tullut Keski-Suomesta sieltä, Leivonmäeltä, ei kun mikä se oli. Petäjävereltä. Siellä missä pettuleipää syödään. Ei kun se on petäjä, pettuvesi. Ei petäjäleipä. Niin, kiva kunta. Oikein kaunis, kiva kunta. Eli kun Jumala on sinut ohjannut tänne, niin meillä on tosi tarkka Jumalan suunnitelma. Minä tiedän, että sä haluat nähdä Jumalan tulen liekit, että se liikkuu ja vaikuttaa. Se todellakin menee eteenpäin. Ja tässä kaupungissa on vielä sitä herätystä, mistä Jumala puhuu. Nimittäin ennen herätystä, aina kun ihmisiä ennen kuin tulee uskoon, niin siellä käydään kova taistelu, sisäinen taistelu. Ihmisen sisällä käydään kova sota. Kumpaan suuntaan, mitä minä teen elämäni kanssa. Tulee päätöksen aika. Ja kun me pommitamme Jumalan pyhää henkeä tähän kaupunkiin, tulee lisää tätä tuskaa päättää elämästään. Nyt mä tuun siihen kohtaan, mikä multa oli unohtumassa. On tämä nimenomaan, että me olemme asetetut tähän kaupunkiin, tähän aikaan. Sinä elit nuoruutesi, missä elit? Silloin kun ylivainio vaikutti väkevästi, silloinkin Jumala näki, että tämä Suomen kansa oli rapautumassa syntiin. Sen takia Jumala oli armollinen ja antoi väkevän herätyksen ajan 1976, kun se alkoi. Siihen vaadittiin ensin Lapuan pamaus. Se kauhea räjähdys, mikä Lapualla tapahtui, se panostehas. Oli silloin ammattikoulu Seinäjoella, se kuului sinne asti. Se oli Tähtärissä, se kuului, joo, se kuului. Jysähtiin puulle, ajattele, Kauhovalta on Seinäjoella 50 kilometriä. Lapualta ei ole aivan niin paljon, 40 ehkä. No, kuitenkin. Silloin kun saarnattiin, silloin kun ihmisiä tuli uskoon, mitä ne sanoivat, minkälaista synnintuntoa heillä silloin oli. Niin, jotka ovat eläneet sitä. Minä olin silloin menossa Ylivainion kokoukseen, mutta en ehtinyt. Hän nukkui pois 82 vai 3. En aivan päässyt sinne. Mutta mun kavereita jo kävi hänen kokouksissa. Kun kuuntelette ja katselette näitä saarnoja, joita on Ilpolla pilvin pimein siellä, tämä, mikä se sivu oli? Ristintie. Katso Ristintie. Siellä on tallennetettu kymmeniä vuosia taaksepäin, varmaan lähemmäs 100 vuotta taaksepäin olleita saarnoja, videoita, äänitteitä. Ne on Ristintiellä, löytyy sieltä. Kun te kuuntelette näitä tai muistat itse omasta elämästä, mitkä olivat ne asiat, mitkä heille oli syntiä silloin? No, mä voin kertoa, jos et sä muista. No, se oli yleensä tämä oli, no, kyllä mä vaan tanssiissa kävin aika paljon. Kävin vähän tansseissa, että tuli niin kova synnin tunto, että se tanssiminen oli kova synti. Mieti. Tanssiminen oli niin kova synti, että se aiheutti niin kova synnin tunnon, että piti tehdä parannus. Ja kun ei muuten selvinnyt Jeesus, joku tällainen, no sitten oli yleensä näitä viikonloppuryyppääjiä, tupakki ja viina. Viina, tupakki ja tanssi ja naiset miehillä ja naisilla miehet. Siinä ne oli. Eikä niitä tarvinnut olla mitään isoja määriä. Huomatkaa, kuinka herkästi ihmiset kokivat synnin tunnon. Nyt kun mennään nämä 10 vuodet ylitse tästä, mikä tänä päivänä on tilanne? Mä halusin sen takia tuoda, että nyt mullakaan ei ole enää sitä punaista mökkiä ja pientä perunamaata ja niitä portaita siinä. Nyt me elämme aivan erilaista aikakautta. Millä tavalla me lähestymme ihmiskuntaa?
Ei ollut 80-luvulla, kun minäkin olen, ei ollut nettejä, ja ne tuli siinä lopussa vasta ensimmäiset oikeasta 80-luvun, 25-6 tai jotain, silloin tuli, alkoi nettiä tulemaan. Kännykät tuli vähän pikkuista siinä myöhässä noin, ja kun ei ollut näitä mitään vielä, että ihmiset elivät kotona, lähtivät lauantaina tansseihin, keskiviikkona oli pikkulauantaiksi sanottiin. Minä kävin myös nuorena 16-17 pikkulauantaina käytiin tansseissa. Lauantaina ostettiin viinipullo tai joku ja oltiin pöllyyssä. Siinä se oli. Ja ensi viikolla uudestansa. Perjantaina kello 2 iltapäivällä oli jo semmoista huumaa. Oli niin kuin olisi jo kännissä ollut, kun tiesi, että 4 joku lähti 1:30 päivin, kun oli ruokatunti, joku lähti viinakauppaan. Autolla Kurikkaan se 30 km ja kelle tuotiin mitäkin. Siihen aikaan saa vain 4 pulloa kirkasta yksi ihminen kerralla ostaa. Mutta viinejä sitten sai ostaa, että sitten oli niitä hakijoita, että saatiin kerralla koko pomppolle. Ja sitten tuli viina-auto tuli pihaan, sitten tuli 3 jo. Kuka ei tehnyt vittin töitäkään edes tehdä enää kunnolla, kun jee, nyt on perjantai. Se on ihan, voi että, sellainen huuma. Huomatkaa, siitä tuli synnin tunto. Ei tämän päivän nuoret, niille se on kuin linnun maitua. Tänä päivänä kaikki tämä pahuus on tullut suoraan kotia. Ei sitä tarvitse enää tanssipaikalta lähteä hakemaan niin kuin ennen haettiin. Kaikki ne tanssipaikat on nyt kotona, jotka on moninkertaisesti pahempia. Järkyttäviä asioita on ihmisen kotona, pienten lasten elämässä. Silloin pienenä, nuorempia lapsille sanoo, että täällä on mörköjä, älä tuu, täällä on mörköjä. Jos lapsia ajatellaan, että älä tuu tänne, sanoo, että täällä on mörköjä. Sitten sanottiin, että kun ei saanut kaivohon mennä katsomaan, ettei puutua, sanoi, että siellä on näkki, se sijappaa varmasti. Muistako te tämmöisiä? Onko se ollut siellä näkki sijappaa? Siellä oli näkki siellä kaivos ennen. Lapset, eihän ne uskaltanut katsoa, että näkki sijappaa. Siellä on näkki, se sijappaa noin. Aika pikkujuttuja. Tänä päivänä näitä näkkejä on kotona ihan oikeita. Ja ne sijappaa myös. Ihan oikeasti ne sijappaa lapsen elämän. On tänä päivänä, voi että kun mä voisin sanoa kaikkea, mitä minä olen nähnyt ja kokenut, mutta se, että mä sanon nyt jotakin, että 10-vuotiaiden, 90-vuotiaiden lasten kotona, kun äidit ja isät ei valvo, kun ei ne pysty valvomaan, ja sitten, koska he eivät halua enää valvoa, he ovat itsekin ongelmissa, niin lapset avaavat tämän näkin, ja sieltä sitä sitten tulee tuutin täydeltä. Siellä on 100 kertaa pahempaa kuin se, mitä minä lapsuudessa sain kokea ja nähdä niitä syntiasioita. 100 kertaa pahempia, kauhuja, kauheuksia. Näitä kauhuvilmejä ja siellä kuule teurastetaan ihminenkin lasten edessä. Lapsilla on oikeus, kun se avaa sen koneen, niin ne näkevät, nykyään YouTubeen voi panna, että tappo, murha, teloitus, se tulee siihen ja lapsi katsoo, kun pää poikkastaa. Niin se on aivan selvä asia, että lapsen elämä, se sairastuu siitä. Se on peloissaan, ahdistuksissaan, ei se yöllä kunnolla nuku. Lapsen elämä menee sekaisin. Mä muistan, mä olin nuori, kun Riina oli pikku tyttö ja meillä oli vielä usko sitten siinä Joupirivillä asuttiin ja TV:n panin auki ja siinä oli 2 miestä, jotka tappeli. Riina rupesi itkemään niin kova pienenä, että kun se näkee, luulet, että se on oikea. Se oli vaan kuitenkin elokuva, niin se koki sen oikeana.
Se haavoittui siitä jo niin kovaa, se rupesi itkemään sitä ja meni sitten omaan huoneeseen sänkyyn. Minäkin hätäännyin vähän sitä, että olipa kauhea tilanne. Sitten meillä kävi yksi mies kerran kylässä, joka nyt ei enää asu, eikä vielä asu täällä maan päällä, niin se tuli meille kerran kylään ja Riina jälleen oli kuviossa mukana. Hän piirtää sulle vähän jotakin. Se piirsi märkön kuvan, semmoisen oikein pahan näköisen. Riina rupesi siitäkin itkemään. Riina oli niin herkkä pienenä jo kaikille tällaisille. Niin mieti nyt, kun se tulee elävänä, oikeana elävänä todellisuudessa. Tämä Wilkerson sanoi, oliko se nyt joskus 90-luvulla, että tulemme siihen aikaan, että ihmisiä ei kiinnosta enää muuta kuin oikeat murhat, oikeat tapot, oikeat teloitukset, oikeat kidutukset. Että ne ei enää halua elokuvan muodossa, vaan enää halua aitoa tavaraa. Tänä päivänä elämme tätä aikaa, että sitä aitoa tavaraa on. Paha juttu. Nyt te ymmärrätte, minkälaisten ihmisten kanssa olemme nyt tekemisissä. Minkälainen nuoriso meillä on vastassa. Minkälaisten nuorisojen äidit, jotka sopivat minulle lapsiksi, heidän nuorten äidit sopivat minun lapsikseni. Mikä on heidän tilansa? Koska valta on kotona. Tietokoneilla, peleillä ja kai sillä on se valta. Mutta kun vanhemmilla ei ole enää otetta, ne on voimattomia. Ja siitä syntyy sitten suuria vaikeuksia. Kiitos Jumalalle, kun on poikkeuksia. Kiitos Jumalalle, että uskovien kohdalla tämä tilanne on toisin. Me emme voi sille mitään, lapsi menee naapuri ja näkee kaikkia pahuutta siellä. Se ei ole meidän vanhempien ongelma. Me ei voi sille kaikille mitään. Mutta se, minkä me itse suostumme, niin se on taas sitten eri asia. Mutta ensin pitää tietysti katsoa itseensä ja auttaa lapsekin pääsemään. Nostaa ylös ja rukoillaan. Tällainen evankeliumi meillä on edessä. Ja minä sanon teille. Kun me lähdemme todistamaan ja kertomaan evankeliumin, pyhä evankeliumin sanomaa tuonne kaupungille. Meillä on vastassa nämä, jotka ovat saastutettu nimenomaan näillä asioilla. Nämä on meillä vastassa. Nämä ovat lapsia, jotka ovat sisältä rikki. Jotka ovat sekaantuneet erilaisiin mahdollisuuksiin, että selviää yhden yön päivän. On tullut huumeet. Muistan 80-luvulla. Ylihärmän siellä pienissä kouluissa. Siellä mun yksi ystävä, joka tuli, kerron sitä myöhemmin, mutta meni. Minä pyysin Herralta, että lähetä joku näihin kouluihin julistamaan huumeiden vaaroista, miten sitä pääsee eroon. Niin kuinka ollakaan, Jumala lähetti mun hyvin rakkaan veljen tuolta Turusta sitten. En tiennytkään vasta sitten, kun lapset kertoi, että se tämmöinen kaveri kävi. Että hän kertoi huumeiden vaarasta, mutta opettajat olivat sitten lapset, no ei meillä, ei, se on, ei täällä sellaista tapahdu. Siellä jossakin pääkaupungissa, mutta ei se kuulu tänne, ei sitä kuule. Tänä päivänä se on joka paikassa, tätä samaa tautia, vaaraa. Kiitos. Mä haluan, että me rukoillaan, että otamme otteen näistä voimista ja valloista, mitkä meitä on vastassa. Siellä on hyviäkin tapauksia, jotka ovat saaneet hyvää kasvatusta, urheilullista kasvatusta, ovat teini-iässä löytäneet jotakin muutakin tarkoitusta kuin jotain katuelämää tai huonoa. En mä yleistä kaikille, tätä on poikkeuksia, mutta näitä poikkeuksia on aina vaan vähempi. Ja nyt kun on tullut erilaisia muita uskontoja, valtoimenaan Suomeenkin leiriintynyt ja pesiytynyt tänne, katolilaisuus ottaa koko aika valtaa ja se on suuri vaara. Onneksi se on tehnyt niin suuria rikoksia, että sitä ei oikein tervetullut ole missään vissiin enää. Mutta se vaan tulee, koska se on valtauskonto. Sieltä on tullut idästä kaiken maailman niin palvonnat, omituiset palvonnat. Nämä on niitä korvaavia asioita, millä ne täyttävät sitten, kun heillä on kova tuska. Näitä on meillä vastassa tänä päivänä. Kiitos Herralle.
Rakas taivaallinen Isä, Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra, olet ottanut meistä otteen jo. Me olemme jo otetut otteihin. Me olemme, Jeesus, sinun käsissäsi, sinun verihaavoihisi kätketty. Me olemme, Herra, sinun ostamiasi, sinun oman henkesi kautta. Ja meissä, Herra, valtava ilo ja riemu on meissä sen takia, että olemme Jumalan lapsia. Halleluja. Herra, me nyt pyydämme jokainen tässä huoneessa. Ja minä haluan tämän sinne kameroiden taakse myös. Jos tätä katsoo ne, jotka ovat uudesti syntyneitä, ovat Jeesuksen seuraajia, kulkevat Jeesuksen jalanjäljessä, että nyt valmistaudut Pyhän Hengen voiman vaikutuksesta, koska hän sanoo, hän on viisaus, että se Pyhän Hengen viisaus täyttää sinut, että osaat lähestyä tämän päivän nuoria ja sukupolvia, koska se on erilainen kuin sinun lapsuudessa tai minun lapsuudessa oli. Nyt varaudut tähän rukoukseen, että Herra lataa sinun päivityksen. Taivaallinen, hengellinen, uusi päivitys. Ja se tarkoittaa voitelua. Ja tässä voitelussa on viisaus, ymmärrys, tieto ja taito. Ja ota tähtäimeesi täsmäjuttuja, rukoile täsmärukouksia, ota joku reppana ja rukoile sen puolesta, älä päästä ennen kuin hän on vapaa, vie hänet tien ylitse, vapauta hänet vankilasta, päästä hänet irti, kahleistaa. Ja opettele rukoilemaan, sitomaan päähenkivallat kaupungin yltä. Ne päähenkivallat, joka lähettää näitä pienempiä demoneja ihmisten mielin ja kaikenlaista tuhoa tekevät, sitokaamme tämä päävalta. Amen. Kiitos Herralle. Me sidomme nämä päähenkivallat tässä kaupungissa, Kymenlaaksossa. Ne voimat ja vallat, jotka pitävät ihmiskuntaa otteessaansa ja lähettävät perkeleitä tänne maan päälle, henkiolentoja, vangitsemaan ihmisiä pimeyteen. Me sidomme nämä voimat ja vapautamme nämä ihmiset. Halleluja! Kiitos Jeesus, Herra, että se rukous, joka meistä lähtee, se on sellainen, että se halkaisee kallionkin. Herra, sillä on sellainen voima, että se tunkeutuu syvimpäänkin paikkaan. Se löytää jokaisen kiven ja kolomeran rukouksemme. Halleluja. Kiitos Herrat, sinä täytät meitä pyhällä hengelläsi. Annat voiman ja voitelun meihin, että meissä on dynamiittia, kun me lähdemme liikkeelle. Meissä on sellaista jumalisuutta, että kun me kosketammekin ihmistä, hän saa mikä tuli, pyhä henki tuli. Amen. Joo, halleluja. Kiitos Herralle. Närpiössä yksi nuori juoppamies tuli uskoon ja siellä kokouksessa. Mun sisko sanoi sille, että mä rukoilen sun puolesta. Ja kun sä rukoilemaan sun puolesta, siellä tuli kieli. Tili tuli, tili meni, tili tuli, tili meni. Ja niin on käynyt. Aina on tilit mennyt. Viinahan meni kaikki, no. Se tuli nimenomaan usko, se 80-luvun uskoon tullut. Halleluja, kiitos Herralle. Kiitos Herralle, että tili ei mene. Tilit jää kotiin ja siemenperunaakin rukoillaan. Kiitos Jeesus, halleluja. Ja tämä siemenperuna on evankeliumi. Pitäkää tämän ensi rakkauden voitelu käsissänne, halleluja. Älkää sitä myykö pois. Älkää heittäkö sitä mihinkään. Pitäkää sitä kuin aarretta ja käyttäkää sitä joka paikka. Halleluja, sillä Jeesus elää. Amen, halleluja. Kiitos Herra voitelusta, kiitos voitelusta, kiitos voitelusta. Kiitos voitelusta. Pyhänkin sanoo, Ari, sinulle, että sinulla on lonkissa, onko sulla lonkassa joku vaiva ollut vai? Täällä, onko sulla täällä joku vaiva ollut? Joo. Joo. Minä näin tämmöisen vaivan täältä lähti. Jeesuksen nimessä, laske oma käsi, oma pääsi päällä.
Mä päästän sun vapaaksi. Pappa käsi tuohon noin ja toinen käsi Herran puoleen. Kiitos Pyhä Henki, että kosketat Aria ja parannat hänen jalkansa nyt. Ja Herra, mä rukoilen, että lonkan alueella joku kumma juttu, mikä siellä vaivaa, niin Jeesuksen nimessä ole Ari terve ja ole Ari vapaa vaivoistasi. Ja mä rukoilen, että Jumalan voima menee sinun kehosi lävitse ja parantaa sinut ja koskettaa sinun mielen aluetta, koskettaa sinun sydäntä, sielua ja mieltä. Halleluja Jeesuksen nimessä. Ari, ole vapaa. Halleluja, amen. Ole terve ja vapaa. Kiitos Herralle. Aamen. Kiitos Herralle. Vielä Herran puoleen kovaa. Kiitos Herra. Tässä olen. Olen vapaa vastaan ottamaan Herralta sen, mikä ylhäältä tulee. Kiitos Jeesus Herra, että lataat minut Herra tulevia päiviä varten ja kohdistat katseesi minun puoleeni ja näytät Herra, että mitään ei tule puuttumaan. Halleluja. Sillä valta on Herra sinun käsissäsi ja sinä olet antanut minulle oikeuden ja valtuuden jatkamaan tätä työtä eteenpäin. Kiitos Jeesus Herra. Ja mä pyydän Herra, että tähän kaupunkiin syntyy niin paljon rukoilijoita, niin paljon taistelijoita ja voittajia, että tästä kaupungista nousee kiitos ja ylistys Jumalan puoleen. Halleluja! Ja Herra, mä pyydän myös, että seurakunnat löytää toisensa, että nämä pastorit löytää toisensa. Halleluja! Pois kaikki viha, epäilys, kaikki tämmöinen, esteet pois Jeesuksen nimessä. Esteet pois. Halleluja. Kiitos Herralle. Olkaa siunatut ja terveet ja vapaat. Kaikki te ja kameroiden takana. Jatkamme. Meillä on hieno kesä edessä. Meillä on kaikkia kivaa tulossa. Aamen.